Me unohdetaan se toinen siinä, johon me ollaan rakastuttu. Niin se on se, se on se pikkuinen virhe. Eihän se kauhean iso ole. Niin, se on niin, joo. Joo, mä rakastan sua, hei. Tuolla paljon, ah. Ja sitten tulla jyllää kauheasti ja en voi nukkua eikä mitään. Mutta siinä huumassa me unohdetaan se meidän rakastettu. Ja siinä, että mitä me siinä unohdetaan sitten? Me unohdetaan se, että todellisuudessa meillä on kaksi erillistä olentoa. Ja vaikka me kuinka vakuutellaan, niin tämä erillisyys se tulee yhtenä päivänä esille. Ja silloin ihmiset tulee erillisiä rakastamisessaan, niin useimmiten he eroaa. Jos pystyy olemaan erillisenä ja välittämään ja tuntea myötätuntoa ja nähdä se, että sitten rakkaus muuttuu sellaiseksi, että mä voin katsoa sitä ihmistä erillisenä olentona. Ja mä näen, että se huuma, missä mä olin aikaisemmin, niin se on muuttunut tietoisuudeksi. Eli silloin pystyy jalostamaan tämän ihmissuhteen itsessämme. Yleensä me katsotaan aina sitä toista. Ja se sama tapahtuu myös rakkauden kanssa. Eli kaikissa ihmissuhteissa, onko se ihan vaan semmoista pinnallista, mitä kuuluu, how do? I'm fine, you too, okay, nice to meet you, bye bye, see you next year. Tai hyvin intiimissä suhteessa, niin tehdään samaa juttua. Meidän mieli on, ohjelmoon itsensä siten, että se toistaa omaa itseään, riippumatta siitä syvyydestä, missä se on.